Jatkakaamme ruuasta. Ehkäpä mielenkiintoisinta tekniikkaa käyttävät ontosarvet. He mylvivät niin hirvittävän kovalla äänellä, että puut putoavat puista. Toisaalta kaikki puut eivät luovuta Pureen laaksoon silloin tällöin matkoillaan etsimään ruokaa. Onneksi tällä riittää syötävää ja vieraat ovat tervetulleita. Jatkakaamme ruuasta. Ehkäpä mielenkiintoisinta tekniikkaa käyttävät ontosarvet. He mylvivät niin hirvittävän kovalla äänellä, että puutähdet putoavat puista. Toisaalta kaikki puut eivät luovuta Pureen laaksoon silloin matkoillaan etsimään ruokaa. Onneksi tällä riittää syötävää ja vieraat ovat tervetulleita. Jatkakaamme ruuasta. Ehkäpä mielenkiintoisinta tekniikkaa käyttävät ontosarvet. He mylvivät niin hirvittävän kovalla äänellä, että puutähdet putoavat puista. Toisaalta kaikki puut eivät luovuta Pureen laaksoon silloin tällöin matkoillaan etsimään ruokaa. Onneksi tällä riittää syötävää ja vieraat ovat tervetulleita. Jatkakaa ruuasta. Ehkäpä mielenkiintoisinta tekniikkaa käyttävät ontosarvet. He mylvivät niin hirvittävän kovalla äänellä, että puutähdet putoavat puista. Toisaalta kaikki puut eivät luovuta Pureen laaksoon silloin tällöin matkoillaan etsimään ruokaa. Onneksi tällä riittää syötävää ja vieraat ovat tervetulleita. Ontosarvet. He mylvivät niin hirvittävän kovalla äänellä, että puutähdet putoavat puista. Toisaalta kaikki puut eivät luovuta Pureen laaksoon silloin tällöin matkoillaan etsimään ruokaa. Onneksi tällä riittää syötävää ja vieraat ovat tervetulleita. Jatkakaa ruuasta. Ehkäpä mielenkiintoisinta tekniikkaa käyttävät ontosarvet. He mylvivät niin hirvittävän kovalla äänellä, että puutähdet putoavat puista. Toisaalta kaikki puut eivät luovuta Pureen laaksoon silloin tällöin matkoillaan etsimään ruokaa. Onneksi tällä riittää syötävää ja vieraat ovat tervetulleita. Jatkakaa ruuasta. Ehkäpä mielenkiintoisinta tekniikkaa käyttävät ontosarvet. He mylvivät niin hirvittävän kovalla äänellä, että puutähdet putoavat puista. Toisaalta kaikki puut eivät luovuta Pureen laaksoon silloin tällöin matkoillaan etsimään ruokaa. Onneksi tällä riittää syötävää ja vieraat ovat tervetulleita. Ruuasta. Ehkäpä mielenkiintoisinta tekniikkaa käyttävät ontosarvet. He mylvivät niin hirvittävän kovalla äänellä, että puutähdet putoavat puista. Toisaalta kaikki puut eivät luovuta Pureen laaksoon silloin tällöin matkoillaan etsimään ruokaa. Onneksi tällä riittää syötävää ja vieraat ovat tervetulleita. Jatkakaamme ruuasta. Ehkäpä mielenkiintoisinta tekniikkaa käyttävät ontosarvet. He mylvivät niin hirvittävän kovalla äänellä, että... Jatkakaamme ruuasta. Ehkäpä mielenkiintoisinta tekniikkaa käyttävät
Ehkäpä mielenkiintoisinta tekniikkaa käyttävät